Eli moi vaan kaikki. Mä aloitan nyt tämän kuvaamisen, koska kaikki muutkin kuvaa, ainakin mitä mä nyt oon kattonut. Niin mä nyt varmaan aloitan sellaisella pienellä giveawaylla, koska huvittaa. Eli mä oon tää, joka pomppii tässä tietenkin varmaan. Tai no, niin tiedätte varmaan. Ja sitten toi on mun kaveri. Ja se vähän auttaa mua tässä. Koska niin. Ja minkä takia täällä on näin paljon tyyppejä. Ai niin, joo, sä teet sen. Eli monta vielä. No, mä en nyt anna mitään VLiä, koska tällä hetkellä ei oo. Ja mitä tää nyt taas tekee? Jos mä annan noin. Tää on 10 tyyppi. Joo. 11. Aloitetaanko noin? Oota, tuu tähän ylös. Mä avaan ton oven. Tuu tähän ylös. Eikö montes? No avaa sä se. Noniin. Ei lähdy vielä. Mä pistän sen tuolla. No kun noin punsaa. Noniin. 5, 4, 3, 2. Mä avaan. Ei avas. Go. Näin. Kyllä. No, ei näitä hirveästi tullut, mutta kuitenkin. No, Niin mä laitoin kauttakin älä vielä. Laitoin jo. No, miksi nää ajaa? Koska No. uusi giveaway. Ah. No niin, laitaks mä nyt? Laita fire. Mm. Tällä kertaa mä avaan sitten. Tuu pois siitä Joo. edestä. No. Mä kikkaa itteni, mä avaan oven sit tuolta. Koska Ei mä avaan. Noi punchaa sua. Dylaa. Noniin. Oisit laskenut. No ei sitä nyt tarvitse. Mutta nyt eiköhän tää nyt ollut tässä. Tällainen pieni giveaway. Seuraavaksi mä varmaan teen jotain. En mä tiedä, ehkä jonkinlaista trade-videota yritän saada tradetettua jonkunkaan jotain. Ja sitten niin mä yritän tehdä sen videon kohta pian. Eli moi vaan kaikki.